tänään mä kuvaan tällaista maineita, ihan peruspäivää. Me ei tehdä tänään mitään ihmeellistä, mutta te vaan nähdä, että miten mä teen yleensä ja näin. Mutta wow, mä en oo ollut hirveän aktiivinen. En oo oikeastaan kuvaillut videoita nyt lähiaikoina. Ehkä muutaman sortin on ladannut, mutta sille en oo ehtinyt hirveästi kuvaa, koska mä oon keskittynyt TikTokiin ja sitten ihan oikeaan elämään. Ja mä oon taas ruvennut pelaa vähän enemmän Star Stable Onlinea. Joten sitkin saattaa tulla videoita. Mutta nyt mä pääsen mun kappaleelle. Mutta nyt mä myös esittelen muutaman mun kepparin ja te saatte nähdä mun outfitin. Elikkä siis mun tämänpäiväinen outfit näyttää tältä. Koska mä en ole tekemässä enää mitään ihmeellistä, niin mä nyt oon vähän tällaisilla jotkimmilla rennommilla vaatteilla. Mutta joo, me tänään varmaan syödään tortilloja ja käydään luistelemaan ja tälleen. Mun pikkuveli ja iska on jo luistelemassa. Mutta ihan sama. Mutta nyt mä myös kuvaan tässä samassa muutaman mun tekemän kepparin esittelyn. Ja nää on siis, yksi on vaan hevonen, mutta tässä on nyt muutama, jotka tältä sisältä nyt löytyy, koska mulla ei ollut hirveästi muita videoideoita, joten aloitetaan. Elikkä tässä on sulo, elikkä ihan oikealta nimeltäänkin sulo. Ja kattokaa sitä. Ja itse asiassa kaksi hevosta, koska lopussa tulee Styroxin hevonen. Mä en käytä sitä hirveästi, mutta ihan sama. Mä silti esittelen sen. Mutta siis nää kaikki ei oo mun itse tekemiin. Kaikki paitsi viimeinen. Joo, mä nyt tsekailen vähän näissä, mutta tämä on sulo. Se on Mini Shetlandin poni Ruuna. Ja kattokaa, tää on mun viimeisin itse tekemä hevonen. Ja tää on siis mun päätä pienempi, että tää on kokoinen mun käden vieressä. Elikkä mun käytännössä mun käden kokoinen. Mutta siis joo, jatketaan. Elikkä sitten mun muutama vuosi takaperin tehty poni Victoria. Ja tältä näyttää. Tää saattaa, jos me joku vuosi tehdään näissä meihin myyntipöytään, niin tää saattaa tulla myyntiin, mutta mä en vielä tiedä. Mutta Victoria on siis 5-vuotias oikealta nimeltään Princess Victoria, ja hän on 5-vuotias Velspanin tamma, ja tää on tämmönen sinivalkoinen, tosi söpö. Sitten mä en tiedä, että miksi mä en oo kisannut tällä. Mä saatan mennä täällä, sit kun kisakausi alkaa, niin jotain aikaluokkia ja muita, koska tää on näin pieni. Mutta joo. Sit seuraavaksi. Mä en muista tän oikealta nimeä. Tää lempinimeltään Dime, ja Dime on Dime on siis quarter pony ja hän on kouluponini, ihana, pieni. Ja täällä pystyy menemään myös jotain pieniä esteluokkia. Mutta joo, tämmönen on Dime. Sitten Clario, eli Clara. Hän on sulon näköinen, mutta vähän isompi. Tässä näkee näitten koko eron. Ja tääkin on aika pieni, mutta tää on siis Clario eli Clara. Ja tääkin on aika uusi mun tekemä. Ja hän on AVLS-amma. Ja sit viimeisenä, jota mulla jo tässä valmiina on, on Luma. Ja Luma on oikealta nimeltään Magian kesän lumous. Ja tää on mun ihana tämmönen keppa. Suomen hevonen. Ja mä hyppään täällä tosi paljon
esimerkiksi just jotain metrin ja 90 esteitä, koska täällä on aika lyhyt keppi. Mä voin näyttää, että tää on niinku tämmönen. Elikkä täällä on aika helppo hypätä, kun tää on myös semmonen aika tasapainoinen. Niin joo, niin mä käyn hakemaan ne loput hevoset tuolta. Mutta siis tää juttu, mä on silleen, että mä en jatkanut kuvaamista täällä, koska mä en jaksa viedä noita olkkariin. Ja mä en tiedä, mistä laitan valot. Ihan sama. Mutta ensimmäisenä tässä on mun styroksihevonen. Ei ole siis mitenkään, en voi sanoa, että tämä olisi hieno, mutta ihan semmonen siedettävä, tai aika kevyt, vaikka onkin tämmönen ihan jättiläinen, mutta tämän nimi on Dragon Heart, elikkä Dragon, tai mä sanon tätä loisku, koska se oli käärme, loisku, joo, niin tämmönen hyvänen. Ja sit mä otan vielä viimeisen tosta, ja joo. Elikkä viimeisenä tässä on Queenie, ja ton Raton Knapstroppi, mutta mä en... tää on siis Queen, tää on riiseläisen ja polverisen sekoitus, tämmönen ihana. Kouluhevonen. Ja mä tykkään mennä tällä aika paljon. Tää on tämmönen Jöksistä ostettu. Ja oikealta nimeltään Queenie ja lempinimeltään Queen. Mutta mä kuvaan tänään vielä sen maineen. Mutta tässä oli tää esittely, jota mä